Joo, mä olin aikaisemmin sellainen netissäni sellainen Facebookin ja sähköposti ja tiedätkö sellainen perus, perushönö käyttämään niitä. Ja sitten kun mä vähän ajattelin, että mä haluan tehdä oman kotisivun ja laittaa myös verkkokaupan sinne ja näin, niin mulle sanottiin, että mä tarviin alustan. Mä olin, että minkä me alustan? Että mähän maksan joka kuukausi netin käytöstä. Ja sitten mä niinku yhtäkkiä hiifasin sen. Että se, että mä maksan joka kuukausi netin käytöstä, niin se on vähän niin kuin mä ajelisin autolla tuolla kaupungilla. Ja sitten pysähtyisin siellä vaikka niin kuin ostoskeskuksen parkkiin, ja sen parkinhan tarjoaa se ostoskeskus. Ja sitten mä menisin sinne ostoskeskuksen kauppoihin, niin mä olisin niin kuin siellä heidän alustallaan. Ja se on netissä niin kuin sama juttu, että siellä on ne virtuaalialustat, pitää olla kaikilla. Kaikilla on siellä alustat. Ja sitten kun mä maksan kuukausimaksua, niin mä oon vaikka TikTokin alustalla tai mä oon Facebookin alustalla tai missä ikinä jonkun pelin alustalla tai kirjaston alustalla tai missä hyvänsä alusta. Mä aina menen jonkun alustalle. Mutta kun jos mä haluan oman alustan, kotisivun ja verkkokaupan, niin mä tarviin oman alustan ja se pitää jotenkin järjestää.